750 kiloa, niin osaatte sitten vähän arvioida siitä, että paljonko yhteen keittoon menee. Ja humala on sellainen kasvi, jota Suomessa kasvaa hyvin vähän. Sä kerrot varmaan, miten olut kirkastuu tuolla myöhemmin. Joo, mennään eteenpäin. Sitten tuo kone taittelee tuommoisen yhden myyntierän, eli sen vanhan niin sanotun kaljakopan. Joo, että olipas kiva ja hieno kierros. Kiitos. Silmät meni kiinni. Joo. Saaks vielä ryypätä? Ei. Kyllä saa, olkaa hyvä.